Moikka. Mulla on tässä vähän semmonen pieni ongelma, johon mie haluan kysyä teiltä vähän, että mitä mie tien. Kun tuossa eilen tuli taas lavallinen ketjupyöriä mulle työn alle. Tällainen kasa. Tässä on halkastavia. Noi on halkastavia. Tääkin on halkastavia. Sitten perus kiilauraa hommia ja laakiripesiä tulee noihin. Ja sitten täällä on taas halkastavia, johon kun pannaan navat kiinni. Navat on mulla täällä. Niin. Mullahan mä nyt näiden kanssa viikko ainakin. Niin. Haluatteko työ vielä nähdä näitä ketjupyörän videoita ihan oikeesti? Mutta ei mulla oikein muutakaan kuvattavaa tällä hetkellä ole kuin näitä, niin kuvaanko mie nämä ja laita YouTubeen? Vastatkee. Mitenkä mie tien ja katsotaan sitten, kuvaanko me vai enkä me kuvaa. Ihan miten työ haluatte. Ei mulla muuta nyt ollut. Heippa!